Ässien valmentaja Mikael Kotkaniemi, joukkue valmistautuu tällä hetkellä viikonlopun vieraspeleihin Kalpaa ja Kärppiä vastaan. Takana on jääharjoitus. Kuinka harjoitukset sujuivat? No kiitos, ihan hyvin. Että näytti siltä, että vauhti oli enemmän kuin HPK-pelissä tänään harjoitukset. Oli itse asiassa erittäin hyvä valmistava harjoitus tähän. Tai huomenna vielä aamuharjoitus, mutta päivä ennen peliä. Niin erittäin hyvällä temolla oltiin ja syötöt napsahteli hyvin lapoihin. Eli hyvää tekemistä oli kyllä. Perjantaina siis vastassa Kalpa ja lauantaina sitten Oulussa Kärpät. Perjantain Kalpa-ottelu, minkälaista peliä siitä odotatte valmennusjohdossa? No kyllähän siellä on sama tuttu valmentaja Pekka Virta edelleen valmentaa Kalpaa, niin totaali kiekkokontrolli pelaamista ja kovaa liikettä, että meidän täytyy olla valmiit luistelemaan. Myöskin siellä on iso kaukalo odottaa, että sitä täytyy pystyä niin kuin tilkitsemään ja vastaa siihen heidän kiekkokontrolliin kovalla liikkeellä, olla kärsivällinen ja iskeä sitten, kun on iskun paikka. Ja kova peli tulossa huomenna, ja tämä kenraali tänään tietenkin lupaili hyvää, että täytyy huomenna olla valmis taas taistelemaan ja lyömään itsensä likoon. Peräkkäiset pelit tosiaan perjantaina Kuopiossa, lauantaina Oulussa. Välissä matkustaminen Kuopiosta Ouluun. Varaudutaanko kokoonpanossa tähän? Otetaanko ylimääräisiä pelaajia kenties mukaan? Ja kuinka paljon ylipäätään haluat tässä vaiheessa paljastaa joukkueen kokoonpanosta? No en mä kokoonpanosta lähde sen enempää sanoa, mutta otetaan tietenkin tämä otettu huomioon ja lähdetään 8 pakilla kohti Kuopiota ja Oulua ja 13 hyökkääjää lähtee myöskin mukaan. Siinä on oma haasteesi tietenkin huomenna, kun se on iltapeli Kuopiossa ja seuraavana päivänä pitäisi olla Oulussa, niin tarvitaan tietenkin vähän lisämiehitystä mukaan sinne, ja muutenkin jos sattuu jotain tuossa matkan varrella, niin se tuo haasteita tietenkin kuljettaa sitten pelaajia paikalle, mutta iltapeli huomenna, jonka jälkeen sitten ajetaan kohti Oulua ja ollaan yön tunteina siellä, mutta se oli pelaajien toive, että siirrytään samaa vauhtia Ouluun, koska kuitenkin pelin jälkeen menee aikaa ennen kuin saa unen päästä kiinni, niin se voi käyttää tällä lailla matkustamisella, ja on tietenkin parempi olla itse pelipaikalla huomenna aamuna, herätä siellä, kun saatika matkustaa noinkin pitkää matkaa sitten. Lauantaina tosiaan sitten vastassa Kärpät, joka on uudistunut aika merkittävästi, uutta valmentajaa ja Kai Suikkasen johdolla, myöskin paljon uusia pelaajaa. Kuinka paljon erityyppistä ottelua siitä lauantain pelistä sitten voidaan odottaa, jos verrataan tähän Kalpapeliin? No tietenkin siellä on mennyt uusiksi niin kuin koko paketti, eli paljon on pelaajia vaihtunut, ja mielenkiintoista nähdä, minkälainen Kärpät sieltä tulee vastaan. Tietenkin se nyt on aivan selvä juttu, että he on hävinnyt 3 ensimmäistä peliä ja heillä ei ole peliä ennen sitä meidän peliä. Eli siellä on kyllä varmasti niin kuin odotetaan sitä ottelua ja halutaan saada se ensimmäinen voitto tässä sarjassa pistetili auki. Se, minkälaista peliä sieltä tulee, niin se on varmasti vähän muuttunut sitten niin kuin Lauri Marjamäen jälkeen se peli, ja varmaan se vähän niin kuin hakee vielä uomiansa, niin kuin se nyt tietenkin hakee kaikillakin, oma peli kestää aikaisen, niin kuin se tulee. Et siellä on varmaan rippeitä, kuitenkin siellä on jonkun verran niitä pelaajia, ketä on ollut Marjamäen alaisuudessa, niin tulee niin kuin vähän selkärangasta vielä sitä Marjamäen pelaamista, ja se mitä Suikkanen sitten ajaa taas tuossa läpi, niin kestää oman aikansa, että se tulee sieltä. Mutta Se, mikä siellä niin kuin pistää silmään, niin laadukkaita yksilöitähän se on täynnä, Kärpät. Että onhan se hyvin rakennettu joukkue ja hyviä yksilöitä, että kuinka kauan se sitten kestää, että he alkaa pelaa joukkueena, niin se on ajan kysymys. Entäs Ässien alkukausi? 3 ottelua pelattu, 2 voittoa, tosin jatkoajoilla, eli se voitto varsinaisella peliajalla on varmasti yksi tämän vierasreissun tavoitteista, niin kuin myöskin ensimmäiset vieraspisteet. Kuinka tyytyväisiä olette valmennusjohdossa siihen, mitä tämä alkukausi on tuonut pelillisesti? No ei me tietenkään vielä tyytyväisiä siihen olla. Tietenkin hyvä, että ollaan pystytty kotona 2 voittoa ottamaan, toki ei suoralla ajalla. Ja kyllä se 3 pisteenkin sitten suora voitto
tulee, kun maltetaan vaan tehdä tätä omaa hommaa ja uskoa tähän omaan juttuun ja tehdä päivittäin huolellisesti kaikki nämä asiat ja valmistautua jokaiseen jääharjoitukseen, niin kaikki se, vaikka tämä nyt kauhean kliseistä onkin tämmöiset sanoa, mutta kaikki se siirtyy aina pelaamiseen. Et sä oot keskittynyt, keskityt siihen jääharjoitukseen, se kestää sen tunnin tai vähän yli tunnin, niin se ei ole liikaa vaadittu kuitenkin. On ihmisiä, jotka keskittyy 7-8 tuntia päivässä olemaan tietokoneella tai tekee jotain muita juttuja, niin tässä pitäisi keskittyä se tunti ja antaa aina parhaansa, niin sitä kautta ne sitten aina siirtyy sinne peliin ja sitä kautta myös tulee sitten niinku tulosta. Kuinka tärkeä asia oli se, että HPK-ottelussa saatiin onnistuminen ylivoimapelissä? No tietenkin se on tärkeä asia. Siellä on ollut paljon hyviä elementtejä mun mielestäni niin kuin siinä ylivoimapelaamisessa. Että täytyy vaan muistaa pitää sitä tempoa ja haastaa. Ja sitten jos sä oot vähän väsynyt, niin se menee usein semmoiseksi siirtelemiseksi se pelaaminen. Ja kuitenkin niin kuin ampumalla aina saadaan jotain tuottoa aikaiseksi, niin täytyisi muistaa pitää tempoa päällä ja sitten ampua ja tiivistää maalia kohti, niin sitä kautta ne onnistumista aina sieltä tulee. No juttelemme tällä hetkellä Isomäki Areenan sauna-aitiossa. Minkälaiselta vaikuttaa? Voisiko täältä valmentaja katsella peliä? No miksei. Tämä on erittäin hieno sauna-aitio. Ja se mikä kuva tästä välittyy, niin täältähän näkee kentän erittäin hyvin. Ja tästä on varmasti oikein mukava ottaa pienet löylyt ja katsella samalla peliä. Kiitoksia haastattelusta Mikael Kotkaniemi ja erittäin paljon tsemppiä koko joukkueelle vieras kiertueelle. Kiitos paljon.